Aina kuunteleva, aina läsnä oleva, aina rakastava Jumala, me lepäämme sinussa. Psalmien kirjasta. Minä julistan uskollista hyvyyttäsi ja alati sinun apusi runsautta, jonka mittaa ja määrää en tiedä. Sillä korkeuksiin ulottuu vanhurskautesi ja suuret ovat tekosi. Jumala, kuka on sinun vertaisesi? Taivaallinen Isä, auta meitä ymmärtämään, mitä olet Jeesuksessa meille lahjoittanut. Kasvata meitä ajattelemaan tahtosi mukaisella tavalla ja ohjaa siihen vapauteen, jonka Kristus antaa. Ilossa ja surussa, työssä ja levossa, kulje Kristus kanssamme. Tätä rukoilemme vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kolossalaiskirjeestä. Kun kerran olette ottaneet omaksenne Herran Kristuksen Jeesuksen, eläkää hänen yhteydessään. Juurtukaa häneen, rakentakaa elämänne hänen varaansa ja vahvistukaa uskossa sen mukaan kuin teille on opetettu. Kaikukoon kiitoksenne runsaana. Sydämellemme ja kodillemme Jumalan siunaus, lähtemiseemme ja tulemiseemme Jumalan rauha, elämäämme ja uskoomme Jumalan rakkaus. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.